Morjesta, se on Makke tässä, terve ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on vuosi 2026 ja en tiedä mitään muuta tuohon voisi sanoa muuta kuin että vitsi, että on siistiä taas tehdä niinku videoita ja olla taas niinku täällä aktiivisena. Mikäs sen parempaa kun aukasta tää vuosi käyntiin tällä My Weekillä. Jotenka tervetuloa seurailemaan, että mitä kaikkea mä oon touhunut tässä nyt ja tuun touhuamaan. We're back, baby! We're back! Onko klippiä? Juu, eli semmoista luvassa tällä viikolla. Ekaksi mä haluan totta kai sanoa teille ison kiitoksen jo nyt viime vuodesta, eli 2025 vuodesta. Kiitos teille kaikille seuraajille siitä. Viime vuonna mä sain paljon aikaiseksi ja mä veikkaan, että se ei olisi ollut mahdollista ilman, että te olisitte tsempannut mua kommenteissa sun muualla tai tilannut mun kanavaa, niin kiitos paljon siitä. Merkkaa mulle paljon ja tänä vuonna mä oikeesti haluan niinku tubettaa aidosti tai silleen niinku, että mä kyllä niinku jatkan tätä tubettamista, koska tää on se juttu, mikä mua tällä hetkellä kiinnostaa tosi paljon. Mitä muuta mulle kuuluu, niin mulle kuuluu tällä hetkellä hyvää. Mä olin Kuopiossa 2,5 viikkoa joululomalla. Se teki oikein hyvää, vaikka ei välillä siellä pystynytkään ihan rentoutumaan, mutta ei sille nyt maha mitään. Ja sitten kun mä tulin takaisin Tampereelle, niin totta kai mä tulin heti kipeäksi. Niin mennään samalla tavalla kuin viime vuonna. Eli viime vuonna mulla oli ihan tismalleen sama juttu. Kun mä ajoin takaisin Tampereelle, mä tulin kipeäksi, mä olin viikon silloin kipeänä. Paljon on suunnitelmia ja tekemistä tällä viikolla, mutta ensimmäisenä pitäisi lähteä fyssarille. Elikkä siis niin, totta, eihän mä oon YouTubessa edes niinku, mä en oo oikeesti vlogannut aikoihin. Niin, mennään seuraavaksi sinne ja mä voin kertoa sen jälkeen sitten, että mitä tolle olkapäälle on oikein niinku käynyt ja mitä sille kuuluu nykyään, niin ollaan silloin viisaampia. Bussia ja mekit mun ohi. Nyt mun pitää juosta ratikkaan, Joka menee tossa. kello on 3 vaille ja tasalta alkaa fissari. Just pidät siellä noin 5 sekuntia. Ja tähän voi tarvittaessa ottaa lisäpainon, sit jos tuntuu, että liike menee kevyeksi. Joo, ei mene kevyesti. No niin, fyssarissa käyty. Uusia liikkeitä taas. Tulee tohon olkapään kuntouttamiseen ja niin, olkapää meni siis tossa marraskuun lopussa harrastelätkäpelissä. Tässä tulee klippi siitä. Niin, noin harmiton niinku tilanne, että joudun 2 pelaajan väliin, kaaduin. Tai meni tasapaino, niin olkapää meni sijoiltaan ja on ollut kyllä aika hirvetä kuntouttaa, että ei ole pystynyt niinku mitään tekemään tai siis pelaamaan. No oikeastaan jalkoja on pystynyt ainoastaan tekemään, se on niinku ainut juttu. Ei ole ainakaan nyt tekosyytä, että niitä ei voisi tehdä ja lenkillä käyn. Mulla oli nyt niinku 6 viikkoa kantoside. Ja nyt mä sain sen kantositeen viime viikolla pois. Mä toivoin vähän, että mä olisin tän kuun lopussa päässyt takaisin pelailee, mutta nyt kun kysyin fyssarilta, niin se sanoi kyllä, että saattaa mennä kyllä helmikuulle. Tai niin kuin näyttääkin, että ei ole palautunut kunnolla toi liikerata tohon, että sen jälkeen vasta kannattaa mennä. Joo, seuraavaksi mä voisin vielä käydä läpi vähän, että mitä mulla on niinku suunnitteilla niinku tälle vuodelle tube osalta. Niin mennään kotiin iltapäivän kahviin. Ja takaisin kotona näin. Tää on tämmönen palaveripäivä. Tämmönen, että kerro vähän kuulumisia, palaveroidaan ja sitten touhutaan niinku sen jälkeen niinku. Hyvä fiilis oikeesti vlogata. Nyt niinku koko ajan vaan haippi nousee ja on tehty viikkotavoitteita, meikä tekee viikkotavoitteita, että pysyn näissä. Tää on tämmönen varmaan nepsyoire, mutta ei mulla mitään diagnoosia oo, mutta katsotaan onko vielä tämän vuoden puolella, en tiedä yhtä. Mutta voisin tosiaan mennä siihen asiaan, mitä äsken tossa jo spekuutin, että mitä kaikkea tänä vuonna tulee tekemään. Tai on niinku mieltä oikein sääkö, ymmärrättekö? Ei ollut ruoka vielä lämmin. Perusminuutti vielä, niin sitten rupeaa olemaan. Miettikää, kaikkea mäkin on kerennyt tehdä tässä välissä siis. Mä tein ton Kevon editin, valmistuin koulusta, meihän nykyään valmistunut, miettikääpä sitä. Ei ole enää mitään tekosyytä paeta aikuisuutta jonkun koulun perässä vaan. Ja siis sehän oli se ainut syy, minkä takia mä menin sinne kouluun, että mun ei tarvinnut kasvaa heti aikuiseksi. Joo ja sitten mulla oli 6 viikkoa sairaslomaa sen kantositeen takia. Niin nyt mä oon ihan niinku silleen, että mitä hittoa, että nytkö tässä niinku pitää ruveta oikeesti touhuamaan. Mitä mä tuun tekemään tänä vuonna, että mä tuun
pistämään kaiken mun ajan, mitä mä suinkaan pystyn, niin YouTubeen. Ja siis mä oon oikeesti tosi tyytyväinen siihen, että mulla oli viime vuoden alussa noin 4000 vai 5000 tilaajaa. Teitä on niinku oikeesti nyt jo 14 000. Niin iso kiitos vielä kerran siitä. Tämän vuoden tavoitteena mulla on saada 25 000 tilaajaa täyteen. Ja mä olisin tosi tyytyväinen, jos sä haluat lähteä sille matkalle yhdessä mun kanssa. Ja katsotaan sitten, mitä sen jälkeen tapahtuu. Tulee olemaan kyllä hyvä spesiaalivideo sitten siihen 25 000 kohdalle. Mä en kyllä pysty varmaan syömään samaan aikaan. Niin kuin, tai silleen, että se on teille epäkohteliasta, että mä syön samaan aikaan, muussutan ruokaa ja juttelen. Niin mä syön nyt rauhassa. Ja katsotaan sitten, mikä on seuraava aktiviteetti. Joo, onks ne siis Pirkkahallis? Ja mikä tää oli tää messu? Etymessu. Mitä? Joo, tää meni kyllä semmoseksi suunnitteluksi tää päivä oikein. Nyt piti vetää vähän suunnitelmia uusiksi, kun tuli sille keskiviikolle ja torstaille työkuvioita. Ja mun piti nyt varata itselleni ortopedi-aika huomiselle. Näin ne asiat muuttuu. Joo, ja nyt seuraavaksi vielä mun pitää hankkia viisumi Britteihin. Mä lähden sinne tossa kuun vaihteessa. Kävästään siellä vähän kavereita moikkaamassa. Pitäisikö siitä kuvata video? En tiedä vielä. Vähän siinä ja siinä, että otanko sen lomana vai sitten kuvaanko siellä lomalla. Niin katsotaan. No nyt, en mä tiedä näkyykö siinä mitään. Good morning every people. Good morning every people. It's Tuesday and today going to the working. To the workings, I guess. The workings, Yes. I guess. Koirissa. Mitkä on päivän energiatasot? Mitkä on päivä? No nyt niinku heti kun laittoi niinku rupes kuvaamaan, niin kyllähän nämä nousee niinku silleen, tiedätkö, mutta vaikea aamu oli kyllä jotenkin. Joo. Tai silleen niinku tiedätkö, hidas aamu. Mä oon käynyt jo 7 kilsan lenkillä, että Niin joo. on tässä hyvä Niin virkeä. tästä tulikin nyt semmonen kunnon flexos-juttu sitten. Pieni vähän pientä. Mä oon se parempi ihminen, okei. Ei. No ei sen. Moro. Tässä on samaa näköä. Niin, mä oon myös rohkelikko. Oot. Niin joo. Ymmärrän. Itehän on puuskopuu. Tiesitkö? No nyt tiedät. Joo, Mä- mun iska on luihonen. No sen mä tiesin kyllä. Mitäs jessitys? Mikä tupa? Kato sitä luihonen. Kyllä se niinku, mä halusin vaan kuulla siltä, mutta kyllähän se nyt Niin, kyllä se luihonen on toi. Isken kanssa suoraan luihuseen. Niin joo. Kyllä mä sun isän kanssa sinne voi mennä. Niin. Kyllä. Me ollaan tanssittukin yhdessä. Niin, jep. Niin. Ei luihonen paha oo. Niin ei. Eikö se ollut se Drakokin? Niin. Ja kyllähän Harry Potterissa, eikö siihen ole luihusta? Siinä on luihusta myöskin. Kyllä. Ei se mikään huono juttu ole. Ei. Niin ei. Ei. Ei Ja oo. kyllähän kaikissa hyvissä tarinoissa pitää olla pahiksia, niin jonkun vaan pitää ottaa se rooli. Mut sit se on niinku, että sitten pahiskin voi sitten kääntyä hyvikseksi, niin sit se on ihan sairas story. Niin, mutta ei tarvi. Niin. Ei tarvikään. Tarinan kerrontaa. Ja täällä sitä voi tauolla olla eikä tehdä mitään. Just oli menossa töihin ja sitten olet kuvaa. Niin. Älä näytä Nikolle ja Santulle, Joo. että olin just menossa töihin. Joo. Töihin. Moikka! Moro. Ok. Hyvin edistyvän töihin. Töihin. Jatketaan hommia. Kuka sammutti valot? Vitsi mikä päivä. Veny ihan sikana toi. No vittu ei saa henkeä. Ortopedi. Varmaan jonkun yli puoli tuntia, vai 40 minuuttia, mutta laskunkin on saanut paperilasku vuonna 2026 herään. Niin, chilliä nyt jotenkin. Tukkakin on pystyssä. Tämmöstä tää välillä on. Ehkä maanantai-ilta. Eikö toi kannattais muuttaa ensi kaualle? Ei vaan siis, että se on hyvän näköinen, mutta että näyttäis siltä, että on taas niinku uudelleen brändetty.
Nyt on päivä pulkassa. Kyllähän se venyy tonne 9 asti, mutta on aika seisoa. Diisi kannattaa välillä seistä. Oi, joo, eli siis kyllä 9 meni, mutta saatiin hyvin hoidettua noi podcasti-hommat ja kyllä siitäkin varmaan tässä kuluvan viikon aikana pitää sitten kertoa, että mikäs homma toi nyt on, että kun ei ole tullut formulasisältöä meikäläiseltä niin paljon, niin mihinkä ne muuttuu? Ne muuttuu vähän sen noi hommat tässä kaiken järjen mukaan, niin mä kerron siitä vielä tällä viikolla, mutta nyt mun pitää päästä rauhoittumaan. Mun pitää päästä nukkumaan, niin ei muuta kuin keskiviikko aamuun. Moro. Eetu lähti tonne. Täällä ollaan messuilla kuvaamassa oikeita töitä. Tossa Eetu. Moro. Tässä Eetu, hei. Eetu, hei, IG:ssä. Hei. Mutta joo, siis meikä on täällä nyt kuvaamassa messuilla. Kuvataan niinku Eetulle BTS. Täällä aamupäivä, sit siitä kotiin tekemään omia hommia ja tälleen näin. Ja nää on kivoja hommia tämmöset näin. Mä oon kerran ollut tämmöisillä messuilla aikaisemmin. Silloin kuvattiin niinku noita kuvia, mutta kuvattiin kuvia, joo. Niin nyt ollaan sitten täällä. Juu. Töissä. Joo, ehkä mä kerron nyt teille vähän sitä podcastista, mitä me Miikon kanssa eilen suunniteltiin. Mä oon tehnyt siis aikaisemmin TikTokiin tosi paljon F1-sisältöä. Ollaan tehty kaikennäköisiä guitseja, arvottu pelejä, ja varsinkin F1-pelistä on tehnyt paljon sisältöä tässä aikoinaan. Niin mä halusin, että toi formula-juttu nyt jäisi kokonaan mun omilta henkilökohtaisilta tileiltä. Ja mä keskittyisin vaan haastamaan itteeni ja kuvaamaan mun elämää tällä Makke-kanavalla. Mutta sitten jollakin tavalla, jos se formula vielä on ja tulee olemaankin jatkossa, niin se tulee olemaan sitten tämän podcastin muodossa, mitä mä ja Miiko vedetään. Joka tulee nyt olemaan siis uudelleen nimetty ja sen nimeksi tuli Kuninkuusluokka. Mikään ei silleen muuta kuin, että mä en tee enää ehkä formulasisältöä mun kanavalle ja kaikki mun formulasisältö on sitten täällä Kuninkuusluokan parissa. Ja jos tykkäät formuloista tai muuten oot kiinnostunut lajista, niin käy kattoo tuo meidän uudelleen nimetty podcasti ja anna sinnekin lovea, jos se siltä tuntuu. Nyt mä kuitenkin yritän nauttia tämän kahvin, teen tässä kotitöitä ja sen jälkeen sitten alkaa tommonen pikku iltaeditti. Joo, eipä tässä tän enempää taas, niin montaasia käyntiin. Joo, nyt tästä tehtiin ensimmäiset hommat, mutta rupesin tässä toista projektia aukaisemaan teille. Niin tässä vähän sen tuo keskittyminen herpatu. Kalein peli on tänään 18.30 Kiekko Espoota vastaan ja piti nyt vähän liigapörssiäkin tässä rullata. Tällä varmaan viedään kimppa, vaikka tällä hetkellä 4. on, mutta sitten sehän ei ole mitään uutta sitten. Ai vitsi. Ai ja se on päivä purkissa. Nää pitäis vielä kuntouttaa olkapäätä, mutta siinäpä se. Ai että. Tää on kyllä paha tässä etätyössä, tai että mä tein nyt taas puolikkaan päivän. Niin tossa on mun työpiste. Ja mä en pääse sitä karkuun, niin pitää jotenkin nyt saada semmonen fiilis, että nyt minä olen vapaalla, nyt mä en enää tee. Mut se on tosi vaikeeta, kun on sama työpöytä ja sama huone. Jos minä makkoilen vaikka vähän aikaa, niin silläpä se lähtee. Kiitos, palataan. Juu, eli iltalenkki vielä ennen kuin nukkumaan. Kalpa voitti, hyvä näin. Niin, on nyt tässä kuunnellut äänikirjaa. Kuunnellut sitä Cheekin Missio vai mielen rauha äänikirjaa. Ja se on kyllä avartanut paljon silmiä tekemisestä ja tämmöisestä näin. Että tämmöisiä puolen tunnin kävelylenkkejä meikä tekee ja niillä saa vähän askelmäärääkin ylös. Tavoite on, että olisi joku 10 000 askelta per päivä, mutta ei suinkaan mikään pakko saa, että silleen aika matalalla kynnyksellä. Meikä on nyt 2 vuotta nostanut kävelykeskiarvoa. Se oli 6 000 tyyliin 24 ja viime vuonna se oli 8 500, niin nyt luonnollisesti se voisi nousta vaikka 10 tonnia, mutta ei haittaa, jos on vaikka 9,5, tälleen näin. Niin. Mut joo,
nyt. Vielä lopuksi sitä äänikirjaa ja sitten vaan kohti seuraavaa päivää. Ei saa väkli. Ai vitsi, mä oon oottanut tätä hetkeä. Ei saakeli. Ai vitsi, tuntuu hyvältä luistella. Oikeesti. Ei mitään järkeä. Miten tuntuu näin hyvältä luistella? Ai. We're back, baby! We're back! Yes! Eka kertaa 7 viikkoa luistimet jalassa. Kyllä tää vaan tuntuu niin kivalta, tiedättekö? Vihdoin tää luistelu on. Tai niinku, oisin mä voinut luistella, mutta ei oo kehannut tuon olkapään takia, niin tulee hyvä kevät. Mut joo, nyt mä luistelen tässä. Mitä nyt mä kerkeen? Varmaan jonkun tunnin puolitoista. Ennen kuin mun pitää mennä sitten uudestaan sinne messuille. Tylsä loppupäivä editointia kotona. Ja sen jälkeen sitten urheilua tai dartsia. Jompaa kumpaa, jotain pikkukivaa illaksi. Mutta nyt sitten luistellaan. Luistellaan niin vaan perkeleen. 7 viikkoista luistellaan. Hey, Mr. Rapper, it wasn't me, it was the other guy. No niin joo, nyt kävi taas klassiset meikäläiset, eli töihin olin lähdössä, niin bussi olikin etuajassa. Ei oo ikinä ollut etuajassa bussi, niin nyt pitää juosta toiseen bussiin, koska muuten myöhästyn puoli tuntia. Että joo, tuli tähän vielä juoksulenkki. Tähän päivään vielä lisäksi. Just luuli, että 5 kilsaa luistelua ja 5 kilsaa kävelyä riittää, niin ei riitä. Saakeli tätä meikä elämää. Niin, Senare. Elikkä siinä on taas duunipäivä pulkassa. Ja se tarkoittaa sitä, että meikäläisellä on vapaata loppuillan. Ja mitä mä nyt teen, niin mä ruppeen pakkaamaan nyt huomiselle. Mä vien toimistolle noita tavaroita huomenna. Ja mä lähden tunnin päästä heittämään dartsia tossa Jesse ja Mintun kanssa. Siinä on aika hyvin sitten tekemistä loppuillalla. Eli pikku chilli, tämmönen järjestely ja sitten dartsia ja huomenna onkin jo perjantai. Että nopeasti menee tää viikko. Kyllä, kieltämättä. Ai niin, ja joku osti kyynärit meikällä Winteristä. Niin tämän vien sitten postiin. Ja tämän näköinen tämä minun perus Vintage-paketti on, että eipä siinä, oho. Äijä, onko hervonta niin paha oikeesti? Mitä kaikki aina sanoo? Koska meikän mielestä ei oo. Ei oo kyllä enää mikään ns paha paikka tai tämmönen. Tää on ihan hyvä. Täällähän katon nää samat Helsingin Kalasataman tornit täällä näin nikkäästi. Ja eihän täällä niinku jengi tee niinku mitään. Mind our business. Kommentoikaa, onko hervonta teidän mielestä paha, koska mun mielestä ei se kyllä oo. Ihan hyvä. Täällä on Uffi esimerkiksi ja Duo on vähän aina sketsi, mutta on täällä kavereitakin assoo täällä. Ja ne on niinku hengissä. Niin se on niinku hyvä. Ok, tossa näyttäisi olevan auto. Ja ei tosiaan mikään maksettu mainos oo, koska meikäläinen ei niitä tällä hetkellä tee. Tai haluaisin tehdä totta kai, mutta pitää olla myöskin vastuullinen niiden kanssa. Mutta siis Koumoren kautta otin tän. Niin, aika kätsy homma. Ja joo, nyt mä otan tän, koska mä oon oikeesti 25 minuuttia myös. Ok äijät, nyt mulla on puhaltamassa puhaltimet ihan saakelin kovaa. Venä. Ei tuolla vittu pakki. Okei, no hyvä tietää tässä vaiheessa. Mikä vaihe mulla on päällä vittu 4? Joo, ja tässä autossa nyt palaa joku jarruvalon niinku merkki. Niin mä ajattelin olla tekemättä sille asialle mitään ja laittaa vähän musiikkia kovemmalle. Niin nautitaan tästä matkasta! Hallota! Onko täällä kettä? Halo? Halo? Terve! Että meikäläinen nyt muuttaa tänne, soppiiko?
sopii. No, Kyllä se mulle käy tämän kerran. Tämän Toista kerran. kertaa ei tule. Toista kertaa ei tule. Sen voi viedä tonne. Oi vitsi, tää on oikeesti painava. Se on sulle tarpeeksi painava. Sä opit. Ei vitsi, mahtuukohan se tosta ovesta? Oi. Klippiä. Onko klippiä? Sitä kuuluisaa klippiä. Kyllä. Lohta ja Mutta mulla on sulle nopeasti paljastettavaa. Paljastettavaa? Joo. Okei. Sä et pääse tonne toimistolle noin vain. Vaan. Mitä toi pitäisi tarkoittaa? No, mä kerron sit vaikka ruokailun jälkeen. Ruokailun jälkeen, onko se tosissaan? Joo. Syödään nyt rauhassa. Että sä vois... Herään nyt! Vedä! Et muuten vedä! Tähän. Noniin, juu, moi! Noniin, just! Moro! Jop! Jop! Noniin ja moro! Elikkä nyt lähettiin sitten tuolta mestoilta poikkeen ja auton palautukseen. Siellä saatiin hommia tehtyä ja valitettavasti en pysty kertomaan ihan vielä, että mitä siellä teen, mutta se tulee kyllä selviämään tässä kevään aikana, joten pysykääpä kuulolla. No jotenkin sisäistänyt, mutta viikonloppuhan se alkaa. Ai että, meikäläiselläkin kiintiötyöttömällä alkaa viikonloppu. Ai. Varmaan koti-ilta otettava. Ois kiva katsoa joku leffa, chillata, ei tarvi niinku suorittaa. Tuntuu, että on vähän niinku tehnyt kaiken näköistä nyt tässä viikolla. Niin olisi kiva semmonen ilta, että ei tarvis tehdä mitään. Mutta huomen päivällä mä menen padelia pelaamaan. En oo pelannut sitten Login jälkeen, niin tekee varmasti hyvää pääkopalle. Siellä on kyllä kovia pelimiehiä, että saa nähdä mitenkä pahasti tulee ohtaan ihan realistisesti. Kyllä mä hyvä on padelissa, mutta joskus välillä pitää vaan olla jalat maassa ja olla silleen hyväksyä omaa tasoa. Ihmiset. Kyllä vaan välillä pitää pysähtyä. Tai niin, että nyt kun tulin kotiin, niin ei kyllä niin tee mieli yhtään mitään tehdä. Oi, niin kai tää on nyt myöskin sitä rehellistä meikäläistä, että pakko vaan niinku, tiedättekö, ladata akkuja ja siis olla vaan. Nyt on niinku semmonen hetki, että nyt pitää olla armollinen itselleen, että ei voi sykkiä. On kuitenkin vähän puolikunto vielä ja kaikkea, niin tää on se hetki, kun mä oon armollinen itselleni ja annan itselleni aikaa vaan brainrotata legit sängyssä. Tää on sitä niinku itteensä. Tää on sitä reilua meininkiä ja aitoa meininkiä. Mutta kyllä me nyt pöytä laitetaan myöhemmin tosta vielä kondikseen, mutta joo, perpee. Hyvää huomenta, se on lauantai ja tuli nukuttua kyllä aika pitkään. Tai no pitkään, siis 10. Mutta on se pari tuntia enemmän kuin mitä tällä viikolla normaalisti. Mutta nyt on viikon loppu, eli ei tehdä töitä tai tämmösiä näin, että nautitaan vaan mitä nyt keksiikään niinku tekemistä. Aloittelen päivän tässä hyvällä aamupalalla ja kahvilla ja leffalla. Ja mitä leffaa katon, niin katon siis Borderlands-leffaa. Ja siis tää on saanut ihan hemohuonot arvostelut. Olikohan joku IMDb:ssä joku 4 tyyliä. Mutta mä oon aika iso Borderlands-pelisarjan fani, mulla on jopa tatuointikin siitä. Kyllä mun valitettavasti vaan pitää joskus katsoa tää. Tai silleen, että oikeesti onko tää niin huono. Ja loppujen lopuksi, niin no tässä on hyviä ja huonoja kohtia ollut jo aika lailla. Siinä oli Borderlands-leffa ja no olihan se sellainen, kun nuo arvostelutkin on sanonut, eli aika huono voisiko sanoa tai jotenkin. Mä yritän nyt summata sen tiedätkö, nopeasti, mutta vaikka mitenkä tykkään tosta pelisarjasta, niin se oli kyllä ehkä yksi huonoimpia leffoja, mitä mä oon nähnyt. Että oli vähän, jotenkin tuli semmonen olo jopa, että vähän jopa juosten kusto. Mutta ei mahan mitään. Välillä tämmöisiä leffoja tulee ja menee. Ehkä ensi kerralla noi leffan tekijät keskittyy vähän enemmän sitten tohon, minkälainen se peli oikeesti on. Joo, nyt panelia. Ipan pelissä Viitalan kanssa. Joo, toivotaan eilen tuli turpaan Ässiltä, että tänään kääntyisi meille.
Mä oon tunnetusti Ilveksen miehiä. Niin on tunnetusti. Joo, ja Arapaikat on täällä, niin kiitti Arapaikoista. Joo. Kiitos Aralle kausikortti. Nautitaan nyt. Tampereen parasta lätkää, mutta ei kyllä Suomen pakko myöntää. Näyttää hyvältä, näyttää hyvältä. Sieltä niin, 5-1. Helppo voitti. Helppo voitti. Oliko Tika heitti? Joo, pitää toi dartsimestari Makke käydä nöyryyttämässä. Niin varmaan joo, katsotaan. Joo, ja eikö huomenta, nyt on sunnuntai. Ja viikko siis tulee loppuun tänään. Eilen oli kiva päivä. Mä en kuvannut hirveästi sen takia, että mä haluan pitää viikonloput viikonloppuina. Koska mulla on ollut niin paljon vaikeuksia erottaa vapaa-aika ja työt ja harrastukset, niin sen takia sitten, mutta näytän kuitenkin, että minkälaista mun elämä yleensä tämmöisinä on. Tämmöisinä viikonloppuina. Mut joo, eli sitten tänään on siis sunnuntai ja tää on yleensä ollut kyllä aikamoinen lepopäivä. Nyt on nukkunut silleen hyvin 9 tuntia ja yleensä on soittanut joko niinku kitaraa ja sitten pelannut ja ollut vaan tai sitten siivonnut, tehnyt hyvää ruokaa. Ruoka pitää kyllä joo tehdä ja sitten totta kai, koska mulla on noin viikkotavoitteet tuolla seinällä, niin ne mä teen myöskin sunnuntaisin niinku seuraavalle viikolle. Ja joo, mä vaihoin täällä nyt sitten tosiaan tätä järjestystä, että mulla on tossa nyt toi uusi pöytä, mikä nyt ei ole vielä ihan siis valmis, mutta tähän nyt voisi kyllä mahtua se ruokapöytä niin kuin vihdoin, mutta saa nähdä kuinka kauan mä tässä asun. Mä haluaisin keväällä muuttaa tästä poikkeen yhteen toiseen asuinalueeseen Tampereella, mikä on mun mielestä kiva niin kuin kokonaisuudessaan tai silleen, että mulla on ollut semmoinen fiilis, että mä haluan muuttaa sinne, mä haluan asua siellä asuinalueella, niin katsotaan, jos mä keväällä pääsen muuttaa sinne, niin saa sitten taas uuden muuttovlogin videon tehtyä. Mut joo, lähdetään viettää tätä päivää. Eipä tässä niinku sen kummosempaa. No moro, niin tässä käyn läpi tätä viikkoa tällä hetkellä ja vähän tämmöistä omaa reflektoimista samalla. Niin pakko myöntää, että mulla on ollut tänään semmonen tosi riittämätön olo. Elikkä siis, että musta tuntuu, että mä en oo kaiken ton homman, mitä mä oon tehnyt tällä viikolla, niin mä en oo tehnyt tarpeeksi ja mä oon laiska. Mutta kun mä kirjoitan näitä asioita tänne niin kuin ylös ja katon myöskin täältä, että mitä kaikkea mä oon tehnyt tällä viikolla, niin mä oon kyllä tosi ylpeä itsestäni. Tai silleen, että täällä on kyllä oikeasti aika paljon juttuja, mitä mä oon niinku tehnyt. Ja niinku, oikeastaan kaikki nämä asiat niinku piti itse suunnitella niinku viime viikolla. Että tämähän kalenteri oli ihan tyhjä. Tai että mähän oon siis käytännössä työtön. Niinku heitto breikittiin mutta mähän on siis niinku työtön työnhakija. Että mun pitää hakea niinku koko aika työtä tällä hetkellä, koska YouTube ei tällä hetkellä tuota mulle niin paljon, että mä voisin elää tällä. Tai niin kuin, että mulla ei ole mitään yhteistyötä missään muissakaan somessa. Niin se, että mä oon tehnyt näin paljon asioita mun unelmien eteen, vs se, että mä olisin voinut vaan olla niin kuin himassa ton koko ajan, niin näillä aivoilla se, mitä mä oon tällä viikolla tehnyt, niin mä oikeesti tajusin, että mä olen supermotivoitunut tähän hommaan. Ja niin kuin, tää on se, mitä mä oikeesti haluan tehdä. Että tää tulee viemään multa varmasti aikaa, mutta mä oon kyllä varma siitä, että mä jossain vaiheessa pääsen niihin tavoitteisiin. Ja mä oon myöskin innoissani siitä, että säkin oot siinä mukana tällä niin kuin matkalla tässä näin. Et kiitos paljon, että oot kattonut jo tänne niin kuin asti videota ja mä toivon, että sä katsot myöskin lisää mun videoita, koska vaikka niin kuin, totta kai mä teen näitä myöskin itselleni vähän niin kuin muistoksi ja näin, niin totta kai tää pitää olla myöskin teille kiinnostavaa. Että ei tää voi olla pelkästään mulle kiinnostavaa, että teidänkin pitää totta kai saada jotain tästä irti. Ja mä toivon, että te saattekin tästä paljon vaikka teidän omaan elämään irti tavallaan, että jos teilläkin on vaikka joku unelma tai niin kuin joku asia, mitä te ette ole tehnyt pitkään aikaa, esimerkiksi kitaran kielet pitäisi vaihtaa tai jotain, niin vaihan ne ensi viikolla.
vaihan ne heti niinku, tiedätkö, viikon alussa, vaihan ne huomenna ja niinku rupeat tekemään. Koska mä oon monta vuotta silleen, no mä oon tehnyt paljon, mutta mä oon myös monta vuotta tavallaan niinku pelännyt tehdä niinku jotain asioita sen takia, koska ne on ollut niin epämukavia. Esimerkiksi just tääkin tilanne tällä hetkellä, että mä niinku puhun teille ja tälleen näin kamera eessä, niin vaikka tää on se mitä mä haluan tehdä, niin tää on silti tosi vaikea mulle. Mutta mä koko ajan kehityn ja mä haluan myöskin kehittyä. On kyllä niinku paljon on oppinut 1 viikon aikana. Vieläkin tällä iällä, miettikää nyt. Ja mä en tiedä, että onko tää nyt sitten relevanttia välttämättä jollekin, niinku, mutta aikuiselämässä välillä tulee tämmösiä niinku kriisejä tai muita, jotka ei ole susta riippuvia ja ne voi vaikuttaa silleen isosti sun elämään. Niin niistä pitää selvitä ja pitää keksiä, että mitenkä niistä vähän niinku comebackkää, tiedätkö, että ei voi jäädä makaamaan.